Uusi strategia voi olla vaikka kuinka nerokas, mutta strategia ei toteudu, jos strategian ja tekemisen väliin jää gäppi. Ihmiset ei ymmärrä, mitä tehdä toisin. Lääke on luoda strategian toteutukselle robusti tikapuu ylätasolta konkretiaan. Ylin askel on strategian juju, kappale tekstiä, hissipuhe, miten etenemme tulevaan, eli itse strategia. Juju täsmentyy kolmeen strategiseen fokukseen. Kukin fokus toteutetaan 1-3 läpimurtohankkeella, jolle asetetaan selkeät avaintulokset. Toteutusvaiheessa avaintulokset kannattaa purkaa pienempiin välituloksiin, jotka sitten on suoraviivaista saavuttaa konkreettisilla tekemisillä. Silloin ihmiset tietää, mitä tehdä. Jos tikapuusta puuttuu askelia, ei strategian uusi suunta toteudu, ei millään.